Hei kaikille! Nyt on meikkivideon vuoro. Siitä onkin jo hetki, kun mä oon semmosen teille tehnyt. Paljon on pyydetty sitä ja nyt se tulee. Ja mulla on aika monta uutta tuotetta, jonka mä ajattelin, että nyt mä näytän teille, mitä mä oon käyttänyt nyt tämän kevään aikana. Mä oon ollut shoppailemassa Diorilla, eli mun tuotteet löytyy nyt hyvinkin paljon sieltä. Mähän näytin ennen vappua, muistatteko, tämän kivan tämmösen niin kuin harjan siellä storien puolella. Ja mä sain tosi paljon kyselyitä, että mikä tää on. No tää on tosiaan Diorin tämmönen kuulemma meikkiharja. Mä en ollut ennen tämmöstä koskaan kuullutkaan. Mä oon nyt sitä noin viikon käyttänyt ja joo, ihan tykkään. Mutta kyllä mä periaatteessa tykkään tästä Diorin meikkisiveltimestä vielä enempi. Mutta lähdetäänkö nyt meikkailemaan? Ja nyt mä laitan tommoset ihanat dop-pinnit. Mä halusin tämmösiä ihania dop-pinnejä teetellä. Tämmöset. Elikkä näillähän voi laittaa hyvin hiukset aina näin kiinni. Mä oon nähnyt, että kaikki ammattimeikkaajat tekee näin tuolla Instagramin puolella, niin mäkin halusin tehdä. Ja sitten hei, nämä on tosi käteviä, jos laittaa rullat päähän, niin laittaa tän siihen rullaan, tarrarullaan, niin ne rullat pysyy päässä. Mutta tämmönen viritys nyt mulla on täällä. Dopit on mukana. Mulla on tosiaan uusi meikkivoide. Tää on tämmönen Diorin Forever Skin Glow. Tämmönen meikkivoide. Tää, jos mä sanoisin, tuli markkinoille reilu kuukausi sitten. Mä sain ainakin sähköpostin tästä ehkä joskus huhtikuun, tai olisiko ollut maaliskuun loppupuolella. Että hei, tuu kokeilemaan uutta meikkivoidetta. No, mä kävin kokeilemassa sitten Stockalla sitä ja ostin tän meikkivoiteen ja mä oon ollut tosi tyytyväinen. Et mulla on niin kuin 2 muutakin niiltä, mulla on semmonen, mulla ei nyt valitettavasti ole niitä tässä mukana, mutta mulla on semmonen niin kuin vähän paksumpi, vähän niin kuin aikuiselle naiselle tarkoitettu meikkivoide, jota mä käytin koko viime talven, ja sitten mulla on semmonen kuin Forever meikkivoide, eli olisiko se sitten edellinen versio tästä, mutta sitäkin on myynnissä. Sitä mä käytin viime kesän ja aika kauan olen käyttänyt sitä, mutta te tiedätte, että mä rakastan sitä lumenen sävyttävää päivävoidetta, niin sitä mä käytän välillä, mutta mä oon jotenkin nyt ehkä mennyt näihin meikkivoiteisiin takas, koska musta tuntuu, että mä oon niinku aika rössähtäneen näköinen aamuisin. Niin näille kasvoille on pakko vaan tehdä jotain, että saada vähän niin kuin enempi meikkiä, niin mä oon nyt sitten käyttänyt näitä. Mutta tästä mä tykkään. Tää on semmonen niin kuin helee ja ei mikään paksu, mutta laitetaan sitä nyt tähän kasvoille. Mä nyt käytän tätä meikkiharjaa, kun mä nyt on sen kerta ostanut. Noin. Ja mä käytän Diorin meikkivoiteista aina numeroa 3N. Ja mullahan on keltapohjainen iho ja rusketun helposti ja käytän useita kertoja viikossa lumenen itsestään ruskettavia tippoja, jotka on mun suosikkeja. Mä saan välillä kommentteja, että oi se tuoksus niissä tipoissa ei ole kauhean hyvä. Mitäs nämä hiukset nyt on? Joo, se on kyllä totta. Mä oon niin kauan käyttänyt sitä, että se ei mua yhtään enää häiritse, mutta kun mä rupean sitä niinku tuoksuttelemaan, kun mä oon saanut niitä kommentteja, niin toki siinä on semmonen imelä tuoksu, mutta usein on noissa itsestään ruskettavissa semmonen tuoksu. Mutta tätä näin, aika ihana harjailla kasvoja. Ehkä tässä lähtisi vähän nesteitäkin pois. Näin. Mutta tää 3N on mulle kyllä niin hyvä väri. Mä käytän aina kun mä ostan Diorin tai ne mun edellisetkin meikkivoiteet, niin ne on kaikki 3N. Et Diorillahan on todella laaja mun mielestä se väriskaala. Näin. Ja sitten, sitten mä ostin sieltä toisen tuotteen. Mä ostin tämmösen niin kuin sticky. Tän nimi on Dior Forever Skin Bronze. Elikkä mun suosikkihan on, niin kuin tiedätte, se Chanelin aurinkopuuteli.
Mutta kun sit ei ole nyt saanut sitä voidemaista aurinkopuuteria, mä ehkä menen tänään Stokkalla, käyn ruokakaupassa, niin mä käyn taas kysymässä sitä. Mä infoon teille, jos sitä saa. Mutta tämmöisen mä nyt ostin, mä kysyin, että onko tää vastaava. Ja ehkä vähän vastaava, mutta en mä oikein tiedä nyt sitten, että mikä täällä on eroa. Mutta kun mä kysyin, että mihinkä tätä laitetaan, niin kuulemma näin. Että vähän niinku, tuli vähän pitkäksi. Vähän niinku sinne, mihinkä ehkä sitten se aurinko voisi niinku nappaa. Olisiko näin? Mä nyt laittelen. Mä nyt oon laitellut sitä niinku vähän sinne sun tänne. Ja sitten mä laitan sen myös tällä siveltimellä. Näin. Elikkä tulee vähän niinku tai auringon ruskettamaa ihoa. Näin. Aika hyvä. Ja tosiaan, ihan helppo tämmönen levitettävä, tosi niinku kätevä. Tämmönen Dior. No niin, sitten mä näin jossakin Instagramissa, että joku mainosti kirkkaanpunasta poskipunaa. Ja mun mielestä se oli niin herkullinen. No, taas kun mä olin siellä Stockmannilla, niin en muista ostinko nää samalla vai kuinka ostin, mutta sieltä Diorin osastolta mä nappasin tämmöisen kirkkaan punaisen poskipunan. Siis tää on maailman herkullisin väri. Ja tämän nimi on Dior Backstage Rosy Glow. No, tämän numero on Sherry 015. Siis tää oli niin herkku, mun oli pakko tää saada. Ja mä kysyin siltä myyjältä, että no mitä sä uskot, että sopisiko tää punainen mulle? Niin se sanoi, että sopii aivan ihanasti kesäsin. Kun on saanut vähän väriä, niin tää punainen on tosi kaunis. No, mä oon käyttänyt sitä jo, niin kuin huomaatte, mä oon käyttänyt sitä jo ehkä pari kuukautta. Laittelen sitä tonne poskien korkeammalle kohtaa. Mut hei, mä huomaan, että tässä on tosi vahva pigmentti. Että tätä tulee niinku helposti laitettua aika paljon. Et nytkin tätä on niinku varmaan ihan siinä rajoissa, että onko sitä liikaa. Mutta mä rakastan poskipunaa. Poskipuna on semmonen ihana kasvojen heleyttäjä. Et mä suosittelen kyllä jokaiselle naiselle poskipunaa. Ja sävyjähän on niin paljon, että niitähän on niinku kylmiä sävyjä ja lämpöisiä sävyjä, että menee sen oman värisävyn mukaan ja oman maun mukaan. Se on kaikista tärkeintä. Ihan niin kuin vaatteissakin. Menette sen oman maun mukaan. Jees, mutta mä tykkäsin. Mun mielestä tää oli herkku. Mä oon nyt sitä käyttänyt ja poskipuna tuo niinku semmoista piirteettä. Tämmöstä. Ja sitten siinä oli nyt oikeastaan mun kasvojen meikki. Nämä silmänaluset on mun ainainen ongelma. Mullahan on muutamakin eri. Odotas, mikäs mulla on täällä. Joo, no täällä on nyt tää Lancomen tämmönen niinku silmänalusjuttu. Tätä vissiin niinku vähän näin, mutta tietysti mulla on semmonen tunne, että kun mä laitan tätä, että silmäpussit tulee vielä niinku enempi sieltä ulos. Et se ei ollenkaan tasoita, vaan se tuo niitä enempi, mutta ehkä mä oon väärässä. En mä osaa sanoa. No, en mä sitä aina ollenkaan laita, mutta mä nyt laitoin tässä videolla. Jees. Sitten kulmakarvat. Ja mähän käytän tätä Lumenen. Nyt mä ostin muuten tämmöisen vähän tummemman ruskeen, tämmöisen kulmakarvageeli. Mulla on ollut semmonen kuin keskiruskea, mutta tää oli nyt tummempi ja tää on ollut parempi. Mä oon tykännyt tästä. Että tää on niinku aika ruskea. Jaha, pitäis vissiin käyttää peiliä. Oli joka paikassa. Noin. Ja tää on hyvä, mutta tää ei riitä mulle. Mä haluan laittaa vielä vähän lisää kulmiin sävyä. Mä oon muuten nyt värjäillyt itse kulmakarvoja. Mä ostin semmosen kulmakarvavärijutun. Ja on tullut tosi hyvät, kun itsekin laittaa. Et mä kyllä tykkään käydä laittamassa, mutta sitten on aina niin kiire, että ei vaan saa kerta kaikkiaan aikaiseksi mennä laittamaan. Mutta jos käy laittamassa ne värit kulmiin, niin niistä tulee mun mielestä aivan ihanat, että mä tykkään superkovaa. Mutta kyllä mä nyt oon saanut niitä itsekin laitettua. Mullahan on tää ikuisuuden vanha, mä en edes tiedä kuinka vanha tää on, tää Body Shopin kulmakarvaväri.
Et sitä mä sitten vähän lisäilen tonne ja täyttelen vähän noita aukkoja ja yritän saada siihen, varsinkin tähän niinku oikeeseen kulmakarvaan vähän muotoa. Noin. Et semmoista. No, sitten. Viime kesänä, yksi yö, mä teen aina välillä öisin nettishoppailuja, kun tulee jotain kosmetiikkaa mun feedille, niin sit mä nappaan, ja tämmösen mä nappasin näitä muuten 2. Mä en edes tiedä mikä merkki tää on, tässä lukee Sensee, tämmönen. Ja mulle tuli näitä viime kesänä ihan super paljon näitä mainoksia. Ja nämä on semmosia niin kuin silmäluomen nestemäisiä luomivärejä tai sävyttäviä, tasoittavia värejä. Et kun sä laitat tätä, niin sun ei tarvitse laittaa välttämättä luomiväriä. Eli se niin kuin tasoittaa ton niin kuin, silmän luomen. Aluksi mä tilasin tämmöisen rose-värin, ja tää oli kiva. Ja sit siellä oli tämmönen nude, niin sit mä tilasin tän. Ja mä oon nyt käyttänyt näitä viime kesästä. Ja nää on niinku tämmösiä, nää on vähän niinku, ei nää nyt niinku peitevoidetta, mutta näettekö te tämmösiä niinku, niinku tasoittavia. Ja sit mä vaan laitan sitä vähän tuolla pikkusormella, tasoittelen näin. Et siitä niinku luomesta tulee niinku vähän vaaleampi, eli kirkastaa kasvoja ja tasoittaa ihoa. Näin. Et usein mä en laita nykyään enää luomiväriä, että mä oon vaan niin kuin näin. Että kyllä se niin kuin tekee ison eron, kun mä vaan laitan pikkasen ainetta. Mutta tosiaan mä en edes muista, mistä verkkokaupasta mä oon nää tilannut, mutta sieltä nää sitten tulla tupsahti, tämmöset. Jep. Ja mä en nyt laita sit enempää tähän luomiväriin. Jos mä haluaisin vielä kirkastaa, niin mä voisin laittaa vaaleita luomiväriä. Se nyt on oikeastaan ainut, mitä mä oon käyttänyt. Mulla on tämmösiä erilaisia vaaleita sävyjä. Mä tykkään näistä vaaleista. Nää on jotenkin niin freshaa. Näin. Mut tosiaan kajaalihan mä en käytä siellä alhaalla, enkä jaksa laittaa ripsiväriikään arkisin tonne alaluomiin, koska mulla vuotaa silmät tosi paljon, niin mä en halua, että ne valuu sieltä. Mutta voisin mä nyt vähän piirtää niitä kasvoja, ottaa vähän ehkä noita silmiä esille. Mulla on tää Tom Fordin tää vanha luomiväri paletti, josta mä kyllä tykkään. Tää on semmonen helppo. Näin. Niin tulehan ne silmät nyt niinku sieltä esille. Ihan eri lailla. Jes, mennään tällä. Sitten mä aina taivuttelen ripset. Mä taivutan ne aina, mut en kauhean kauaa, enkä ikinä, jos mulla on ripsiväriä. Et vähän tossa pumppailen niitä, että saa ne vähän kaartevammaksi. Noin. Ja sit mulla on ripsiväri. Mä ostin muuten tän Lancomen ripsivärin. Hetki aikaa sitten, pitäisi ehkä ostaa jo uusi, on tästä muutama kuukausi. Ja tää oli niin hieno purkki, niin siksi mä halusin ostaa tän. Mutta mähän käytän joka tapauksessa ainoastaan Lancomen ripsiväriä, en mitään muuta. Ja mä oon aina käyttänyt niiltä vähän sitä sun tätä, mitä nyt on tullut ostettua. Ja nyt tosiaan tämmönen hieno kullanvärinen, niin mä sanoin heti, että mä haluan ton. Niin muista, että toiko tää niinku kaarevuutta? Tää harjas niinku kiertää. Ehkä te näette tuossa mun neuletta kohden. Näettekö te? Se vähän niinku kiertää se harja. Olisiko ollut kaarevuutta tää toi? Mut kyllä tää rupeaa jo pian loppumaan. Oon mä tätä sit käyttänyt. Jo varmasti, oisko helmikuusta lähtien. Niin mä laitan sitä nyt. Tiedättekö te, eikö ole jännä juttu? Ootteko te huomannut semmoisen ilmiön teidän ripsissä? Että joskus ripsistä tulee ihan superpitkät, kun laittaa ripsiväriä. Ihan yksi kerros vaan, ihan perustouhut. Ja joskus, kun sä laitat ripsiväriä, kun sä oikein ajattelet, että okei, että nyt mä oikein laitan, että mä mennään illalla syömään, niin mä laitan nyt vähän niin kuin enempi, että niistä tulisi oikein pitkät, niin silloinhan ne on ihan nysät. Ne ei niin kuin ollenkaan se ripsiväri tartu. Et se on kyllä jännä juttu. Et mä oon huomannut, että jos on esimerkiksi sunnuntai meikkaamatta, ettei laita ripsiväriä, mä en yleensä sunnuntaina laita, jos mä teen teille video,
niin silloin maanantaina ne ripset on semmoiset, että ne on tosi pitkät, että se tarttuu se ripsiväri hyvin. Ootte sitten huomannut samaa ilmiöä? Mä oon kyllä huomannut vuosien saatossa tämmöisen ilmiön. Noin, oisko se siinä? Noin, tässä on nyt sitten, kuulkaa, mun ihan tämmönen arkimeikki, ja nyt otetaan doppinnit täältä pois. Harjataan vähän hiuksia ja lähdetään vähän tekemään kuvauksia. Mut semmoista tällä kertaa. Ja hei, nyt on äitienpäivä viikonloppu tulossa. Meillä tulee ihania postauksia ja tosi ihania tuotteita taas. Ja nyt äitienpäivä kunniaksi me pakataan ja annetaan liikkeessä kaikille ostajille 2 tämmöistä ihanaa doppinnia. Tämmöistä. Ja me annetaan näitä ja pakataan näitä mukaan niin kauan, kun meillä näitä riittää. Eli toivottavasti riittää koko vielä sunnuntai. Mut semmoista tällä kertaa. Viettäkää ihana viikonloppu. Heippa!